Harrastuksena tyylikäs pukeutuminen ja sarjakuvat. Ja heidät haastaa numerolla 17 Aleksei Chatkin ja Dina Chatkina. Venäjältä tulevat he, Russia. Welcome to the start, ei kun lähtöviivalle. Nyt kyllä täytyy miettiä se, että mahtakohan tuossa vesihaudasta ruveta värit likkoumaan. Tää on pelkkä nyt väri siinä, ennen kuin tulee tämä meidän muumipari sinne, niin mitä tapahtuu sitten jälkeen, ettei se väri jää sinne. Pyydät ottamaan mukaan. Joo, ja voidaan me vaihtaa vettä tässä välissä. Aivan hyvin. Siellä on korkki siellä pohjalla, mikäli muistan. Minä tiedän ja muistan, että VPK on valmiusasemissa. Loistavaa. Ei harmata aavistusta. Kahtokaa tulostaululle, kuka johtaa. Minä voin kertoa, että johtaa tällä hetkellä pari Tero Koivukoski, Teresa Viili. 108,3. Ja täällä pysyvä vastaaja, venäläispari Aleksei ja Dina vetää pitkällä harpalla ja smurfipukki tulee perässä. No niin, ja myöskin reippaita aplodeja venäläisvieraille. Tämähän sujuu komeasti. Ja täältä tulee sitten tää on tämmönen vähän erikoinen näköjään tää valinta. Koitahan varoa joulupukki, ettei partas kastu. Nimittäin se on vaarapaikka, jos parta kastuu. Selkeästi joudutaan vähän leikkelemään. Mutta tällä hetkellä näyttää siis siltä, että Aleksi ja Dina tekevät erittäin hyvää aikaa ja erittäin hyvää tulosta. Mikäli tässä vain, voisiko sanoa, biorytmit ovat kohdallaan. Ja näyttäisi siltä, että pienestä puuskutuksesta huolimatta he ovat virittäneet itsensä täyteen iskuun. Ja sitten myöskin aplodeja, kun joulupukki tulee siellä perällä. Hirvittävästi rynnistään, ainoastaan reki puuttuu kyydistä. Diinan kanssa väliä tällä hetkellä ja tullaan tuohon toiselle kuivaistelle ja kahtokaa loikkaa. Metri tulee huippuaika Diinalle ja Aleksille tällä hetkellä tuolla maalissa nyt. Mutta mitä tapahtuu sille vedelle? Katotko vähän siellä, että onko väri muuttunut, kun se murfit tulee? Siellä on mitä Juha ja Sari tulossa tuolla Olvin kohdalla. Ja hyvin menee. Parta on mukana, lasit on mukana, Pipo on mukana ja Sarikin on mukana. Kaikki hyvin tulla toiselle kuivaistelle. Tällä hetkellä hypätään tuosta aika loikkaamalla yli. Ei muutama meteri kuule enää. Ja valtavat huudot täällä maalialueella saadaan murfit maaliin.